Ja Polari siirtyy 2-0 johtoon tässä kakkostatamilla. Hyvä Erkko! Joten nyt Turun täytyy ottaa kolme voittoa edetäkseen tässä sitten eteenpäin. Erkko raskas siinä päällä. Siitä pääsee Erkko paineella aika hyvin ohi. Käydään myös tiukkaa kamppailua. Puoli minuutti mennyt Erkko. Näin sieltä Turku tasoittaa ottelun parin 2-2. Tässä on Tampereen Jutsi-Kolmeturun otteluparissa. Joten viimeiset miehet ratkaisevat. Erkko, minuutti mennyt ja tilanne on tasan. Heti kun pystyt, niin vedät posturaa ylös. Sitten sieltä lantiosta kiinni ja avaat sitä kaverin kaardia. Se hakee triangle, varo sitä triangle. Älä Erkko, anna sitä kättä noin vapaasti. Tässä viimeisessä otteluparissa kohtaava Turun Jutsu-koulu Arttu Nordvall. Voit tulla totsilla ohi, jos osaa tehdä. Koulun Arttu Nordvall ja Turun Jutsu-seuran Rajan Vajekaje. No niin Erkko, loistavaa. Sitten ylös. Ylös ja auki. Auki. Älä päästä sitä lattiaa ennen kuin se on auki. Polve. Anna runtuu sinne. Kyynärpäällä polve. Kyynärpäällä polve. Kyynärpäällä Erkko polve. No niin. Ja sit paine, paine, paine. Paina hartiat mattoon, saat edu. Hartiat mattoon, saat edu. Underhookilla hartiat lattiaa. Paina se kokonaan lattia, niin saat edun. Hyvä. Kui perkele. Mitä vaan? Ei mitä Tero on opettanut edes. Ei perusjuttu. Oma juttu lähtee. Mikko, hae niitä käsiä sieltä. Just lähdet uimaan. Erkko, se rakentaa sillä overhookilta triangle setupi koko ajan. On hereillä mitä tapahtuu. Varovasti se käden kädettä ja ulos. Mikko, luota omiin toimiin kyllä. Luota omaa tekniikkaa. Tuliko siitä kerrasta syyhteeltä, oliko se ihan niinku sovittu juttu? Molemmat nauttis kuitenkin vähän. Jussi on kompas oke. Ja kolmas tatamilla Tampereen Jutsu-koulu. Erkko, älä turhaudu, älä turhaudu. Ei oo tullut mitään passiivisuus miinuksia, on aktiivinen koko ajan siinä päällä. Eteenpäin. Just! Nyt runtuu siihen polveen, runtuu siihen polveen. Älä pidä sitä omaa kättä lattiassa. Älä pidä kättä lattiassa. Ei tule, ei tule. Kädet välissä, onko kädet välissä Erkko? Postura ylös, työnnä sitä kaverin ivusista. Postura ylös, hyvä, se antoi sen periksi. Hae Erkko ne omat vahvat gripit, mistä sä lähet passaasta. Ota se toinen käsi lantiolle. Toinen käsi lantiolle Erkko. Nyt ylös, ylös, ylös Erkko, ei tule, ylös. Ei tule, ei ylös, tule, ylös. Käsilukko! Käsilukko! Astu Erkko yli, astu yli! Astu Erkko yli! Astu Erkko yli! Hieno oli. Mikä täällä on tilanne?